Maamme Suomi synnyt maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen, maa kallis isien. Ei
Arvoisa juhlaväki, Suomen itsenäisyyspäivää vietetään huomenna lauantaina 6.12. Toisille itsenäisyyspäivä on kuin mikä tahansa muukin päivä vuodesta. Meille toisille se on vuoden merkittävimpiä juhlapäiviä. Tänä vuonna 6. joulukuuta korostuukin taas entistä enemmän. Konflikti Euroopassa ja sen luomat uhkakuvat ovat kohottaneet niin kansallistunnetta kuin maanpuolustustahtoa niin Suomessa kuin Euroopassakin. Nähtävissä on, mitä Ukrainan kriisin kanssa käy. Elämme samaan aikaan myös sisäisen kriisin keskellä. Valtion talous sakkaa, velkataakka kasvaa, valon pilkahduksia on nähtävillä vain hyvin vähän. Tilannehan lopulta siirtyy seuraavan sukupolven harteille. Tämän lisäksi ihmisten välinen polarisaatio on lisääntynyt ja vastapuolta jopa epäinhimillistetään. Nykymenolla on osittain kaikua menneeseen. Vuoden 1917 sodan jälkeen kansa jakautui kahtia. Vasta reilun 20 vuoden jälkeen se taas yhdistyi, kohdatessaan yhteisen vihollisen. Mikä olisi se yhdistävä tekijä tänä päivänä? Kysyn vaan. Erityisesti nämä asiat huolettaa nykypäivän nuorta, tulevaisuuden tekijää. Hyvät kuulijat, koti, uskonto ja isänmaa saattaa kalskahtaa toisen korvaan ikävästi, menneen ajan konservatiivisena rimpsuna. Konservatismi onkin saavuttanut tietynlaisen kirosanan maineen. Itsessäni koti, uskonto ja isänmaa muistuttaa kuitenkin toivosta tulevaan. Se on ollut myös keskeinen ajatus niillä, jotka ovat taistelleet ja tehneet työtä niin rintamalla kuin kotopuolessa. Koti, uskonto, isänmaa. Jokaista sanaa yhdistää tietty sama asia, merkitys. Arkisella tasolla koti antaa merkityksen ihmiselle. Koti on kohde, jota varten tekee kaikkensa. Koti on myös ympäristö, joka tukee vaikeassa paikassa. Koti on ennen kaikkea perheen turvapaikka. Uskonto antaa turvaa, lohtua ja toivoa. Se voi olla henkinen tiennäyttäjä, opas pimeään. Erityisesti sota-aikoina uskonto piti merkitystään, nykyisesti ei niinkään. Tulee kuitenkin muistaa, kuinka uskonto vaikuttaa edelleen kulttuurissa ja näkyy meidän historiassamme, uskoipa sitten itse johonkin tai ei. Isänmaa on kaikkien yhteinen tavoite. Se on näyttöä siitä, mihin kansakunta yhdessä pystyy. Se on kulttuuria, sivistystä, historiaa, myöskin luontoa. Isänmaa on tavallaan myös jokaisen meidän vastuu, ja se on kirjattu myös perustuslakiin. Näiden arvojen eteen isovanhempamme sekä heidän vanhempansa ja isovanhempansa ovat uhranneet paljon. Tehneet henkisesti ja fyysisesti raskaita päätöksiä, jotta seuraavat sukupolvet voisivat paremmin. Kiittäkäämme siis heitä jälleen. Astun itse asepalvelukseen 6.7.2026 Kainuun prikaattiin. Palvelukseen astuminen toki jännittää, mutta se myös houkuttaa aivan erilaisella tavalla. Näin merkittävää työtä harva-ikäisistäni on aiemmin tehnyt isänmaalla. Suunnitelmat ovat vielä varsin auki, mutta tilanteen sallitessa palvelus kestää 347 päivää. Tahdon vielä onnitella uutta ylioppilasta. Kova työ on nyt saatu päätökseen ja siitä on hyvä jatkaa. Kiitos myöskin edeltäville sukupolville työstänne ja uhrauksistanne nykyisten sekä tulevien sukupolvien puolesta. Ja ennen kaikkea onnea, itsenäinen ja rakas isänmaani Suomi. Kiitos.
arvoisat läheiset ja juhlaväki. Tänään juhlimme sinua, Kerttu, koska olet saavuttanut merkittävän virstanpylvään elämässä. Ylioppilaaksi pääseminen ei ole pelkkä todistus tiedoista. Se on osoitus sitkeydestä, uteliaisuudesta ja kyvystä kasvaa. Olet kulkenut pitkän matkan ja tänään saat pysähtyä hetkeksi nauttimaan saavutuksestasi. Kiuruveden lukio on ollut sinun oppimisellesi kotipesä. Täällä keskellä yhteisöllistä ja turvallista ympäristöä olet saanut rakentaa perustaa tulevaisuudelle. Kiuruvedellä on pitkät perinteet sivistyksen vaalimisesta ja sinä olet nyt yksi osa sitä jatkumoa. Huomenna me juhlimme Suomen itsenäisyyttä, kuten Jami puheessaan jo kertoi. On kaunis sattuma, että sinun juhlapäiväsi edeltää tätä kansallista juhlaa. Itsenäisyys ei ole vain historiaa, se on myös tulevaisuutta. Se on mahdollisuus tehdä omia valintoja, kantaa vastuuta ja rakentaa yhteiskuntaa, joka antaa tilaa kasvaa. Teidän sukupolvenne tehtävä on jatkaa tätä työtä, pitää kiinni vapaudesta, mutta myös huolehtia toisistanne. Haluan kiittää vielä kaikkia, jotka ovat olleet mukana tässä matkassa. Kiitos koteihin, vanhemmille ja läheisille, jotka ovat tukeneet ja kannustaneet. Kiitos ystäville, jotka ovat olleet rinnalla ilossa ja vaikeuksissa. Kiitos opettajille ja kouluhenkilökunnalle, jotka ovat jakaneet tietoa, taitoa ja esimerkkiä. Ylioppilastutkinto on yksilön saavutus, mutta sen taustalla on aina yhteisön voima. Ylioppilaslakin saaminen on lupaus siitä, että olet valmis astumaan maailman avoimin mielin. Muista, että oppiminen ei pääty tähän. Se jatkuu jokaisessa kohtaamisessa, jokaisessa haasteessa ja jokaisessa unelmassa, jota uskallat tavoitella. Ja vaikka maailma kutsuu, ei Kiuruvesi täältä katoa minnekään. Aina on tilaa palata, jos ei muuten, niin vaikka mykyrokan ja iskelmän viikon takia. Kiuruveden henki kulkee sinun mukanasi, vaikka tie veisi kuinka kauas. Monta kertaa kotiseudun hyvät puolet tulevat esille vasta kauempaa katsottuna. Toivottavasti sinullekin käy niin. Toivotan sinulle rohkeutta, viisautta ja iloa tuleviin askeliin. Ole ylpeä suorituksestasi ja itsestäsi ja ole valmiina tekemään maailmasta parempi paikka yksi askel kerrallaan. Lämpimät onnittelut sinulle, Kerttu. Seuraavaksi pyydän tänne avukseni tuon ryhmänohjaaja Emilian. Ja Kerttu Orvokki-Lappalainen. Hyvä ylioppilaskokeilas. Olet suorittanut ylioppilastutkintoon liittyvät opinnot ja tutkinnot hyväksytysti. Tehtäväni Suomalan valtuutuksella julistan sinut ylioppilaaksi, jonka merkiksi pyydän sinua laittamaan ylioppilaslakin päähäsi. Ja nyt voi antaa hyvät aplodit.
Kertaan vielä, että läheiset ja vanhemmat saa nyt ottaa hyvin valokuvia, jos haluaa. Puolin minuutin poseeraus siinä. Kiitoksia, pääset pakenemaan omalle paikalle. Viva Academia, viva Trave.
kasvosi nähdä, kuinka valosi loistaa. Anna minun kuulla sun äänesi kuulla, kuinka ilosi soi. Anna sateen huuhtoa surusi, anna tulen helmoja nostaa. Tänään on tullut sun päiväsi, nyt on sinun vuorosi loistaa. Anna minun nähdä sun kasvosi.
No niin, kiitän kaikkia tästä hienosta tilaisuudesta, varsinkin meidän lahjakkaita esiintyjiä. Kiitos taas kerran, teitä on niin kiva aina kuunnella ja katsella. Nyt sitten Kerttu pääsee vielä hetkeksi murehtimaan tätä eroa tuohon aulan puolelle ja me opettajat tupsautetaan kättä, onnitellaan häntä ja sen jälkeen sitten omaiset siirtyy varmaan ensimmäisenä sinne läheiset häntä onnittelemaan, jotenka sen jälkeen sitten muu yleisö poistuu kaikessa rauhassa.